Mahtavaa, hei, tervetuloa Harri Hylkeen diskoon. Rekommendiseen Harris Disco. Tanssilattialla on vielä vähän tilaa, joten nyt vaan viimeisetkin tänne reippaasti mukaan. Voit laittaa vaan kädet sivulle ja ottaa vähän tilaa, että sulla on tilaa tanssia. Så nu alla modigt hit ner på dansgolvet här finns en liten plats. Och sätt armarna ut och kolla att du har tillräckligt plats att dansa. Efter det börjar vi med uppvärmning. Eli ihan ekaksi, ennen kuin voidaan alkaa tanssia, niin meidän pitää vähän lämmitellä. Ja lämmittely sujuu sillä tavalla, että Harri näyttää meille täällä liikkeitä. Sitten kun laitetaan musa päälle ja me tehdään perässä. Alltså sedan Harri visar dansrörelser och vi följer med. Ootteko valmiita aloittamaan? Är ni redo att börja? Yes, laitetaan musat soimaan, sit tanssitaan. Fiskehamn fanns en liten restaurang och vid ett av restaurangen satt en man i svärmeri och de älskade varann. Vähän venytellään. Krama hållsams hand. Nu är båda funnit lyckan och för hjärtans ibland till musikens ljuva toner gör han henne upp till dans och hon skrattar. No niin, hei mä tiedän, että tiedätte tähän laulakaa mukana ja vetämisen luotiin se symme. Ei, mutta tätä kauheasti niin tätä videoa lähellä. Mä näin tietä. Hei! Laulakaa mukana! Ja kaikki laulaa! Hyvä! Nyt lauletaan, symme! Kovempaa! Hei, mahtavaa! Antakaa itsellenne isot aplodit! Stora båda, det gick ju jättefint! Tuliko lämmin? Fick ni varmt? Harri, tuliko sulle lämmin? Oi, sä oot ihan hikinen, du är helt svettig. Sitt
jatketaan. Ai, mutta oliks mulle lämmin? Tuli, totta kai, ja pikoksoitte vaan. Nyt mä oon valmis jatkaa tanssimista, ja tekin olitte ja Harri oli, joten seuraava biisi. Vita Nestorova. Mä ohjasin laivaa, valvoinen kuuda uimalle ja meri paulas. Ja mä katselin näin, meren aaltoja päin. Ja siellä pohjalla jala ohilain. Ha. Se oli hai, oli se yö. Mä ohjasin laivaa, valvoinen kuuda uimalle ja meri paulas. Ja mä katselin näin, meren aaltoja päin. Ja siellä pohjalla jala ohilain. Se oli hai. Se oli hai, noolisin ja yö. Mä ohjasin laivaa, valvoinen kuuda uimalle ja meri paulas. Ja mä katselin näin, meren aaltoja päin. Ja siellä pohjalla jala ohilain. Ja mä katselin näin, meren aaltoja päin. Ja siellä pohjalla jala ohilain. Se oli hai. Hei, mahtavaa! Niin oli superkyppiä. Olipas hauskaa. Ahaa. Okei, fråga. Hei! Harrilla olisi yksi idea. Harri har en idé. Han ville leka en lek med er. Han haluaisi leikkiä yhtä leikkiä teidän kanssa. Leikitäänkö me Harrin ehdottama leikkiä? Ska vi leka? Yes. Harri kertoo, että leikki menee sillä tavalla, että kun musiikki on tosi hidasta ja musiikin är jättelångsam, så dansar vi så långsamt vi kan. Eli sit meidän pitää tanssia ihan silleen slow motion, tosi hitaasti. Ja sit yhtäkkiä kun lähtee musiikki nopeasti, niin mekin tanssitaan kun joku olisi painanut pikakelausnappia. Alltså sen när musiken är jättesnabbt så dansar vi så snabbt vi kan. Kuulostaako helpolta? Luuletteko, että pystytte tähän? Ni tror att ni kan det här? Kokeillaan! Vi försöker. Tää on selvästi nopea biisi. Tehdään tänään snappalooteen. Syödään tosi nopeasti. Snap. Okei, nyt musiikki on tosi hidas. Musiikki jättelångsam. Snow is laid on a mountain tonight, not a footprint to be seen. I can't rely isolation in a quick slide on the queen. The wind is high like this swirling storm inside. Ja joku paino pikakkelausta äkkiä! Ja slow motion. Turn away and slam the door. I don't care what we're going to say. Let the storm rage on.
Ja taas slow motion igen. Slowly spiraling, frozen fractals around. And I'm falling in starlight as I recognize you last. I'm never going back. Mahtavaa, annetaan aplodit. Te olitte tosi taitavia. Mulla superhyttiä. Huhhuh. Hei, jaksatteko vielä tanssia? Orkanieli danssaa. Hyvä. Sitten otetaan seuraava biisi. Harri näyttää liikkeet ja me tehdään perässä. Sen Harri visar skulle göra och vi följer med. Min var i Stockholm i en vecka. Skulle ta en bläcka. Vi köpte samma t-shirt och trodde vi var fräcka. Vi kokade på spikar, vi hade gift och bidrag. Tänkte det var kul att få bli hållad i en lista. Men när vi skulle in, frågade vakten om en lista. Jag fattar ingenting, det är något som jag missar. Jag väntar tills jag tittar bort, så sprang jag in till baren och tipsade om en drink. Och jag svarade att jag tar banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Ja, ja, jo, då kroppen var väl god. Men efter första klunken jag ändå saknar dunken. De frågar vill du vaska, skulle hälla upp i flaska. Oj helvete vad gör du när kroppen blir förstörd? Ville åka hem när jag såg dem blanda drink. Yksi, kaksi, kolme. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Sista gången vi får blanda frukt och sprit med flit. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Som vi bryr oss i banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Wow, se oli upeeta! Stora applåder! Hei, tiedättekö mitä? On tullut aika illan viimeisen diskobiisin. Det är dags för kvällens sista diskolåt. Ja koska Harri on täällä, niin sehän ei vielä mikään muu kuin Harri Hylkeen oma laulu. Alltså det är ju sen Harris egen låt. Nyt kaikki aikuiset sieltä myös mukaan tanssilattialle ja kaikki lapsetkin viimeistään tänne, täällä on vielä vähän tilaa. Niin kaikki mukaan ja täysinä viimeinen biisi. Så kommer alla vuxna också med sista diskolåt och alla barn förstås. Vi dansar så hårt vi kan. Yksi kysymys vielä. Aikuiset, oletteko valmiita? Alla vuxna, är ni redo? Okei, miten lapset? Barnen redo? Oletteko valmiita? Hyvä! Teistä lähtee ainakin kovempi ääni. Siitä mennään. Kattokaa Harrilta mitä tehdään. Pelisäännö Harri. Se iso ruorin takana.
Sitten saatte ottaa ilmakypärät esiin ja soittaa nyhtivät sarvet ja speelaa. Wow, mitä kitaristeja täällä on! Aivan speelaa niin! Mahtavaa, antaa roikuvat aplodit itsellenne. Olitte huikeita, stora började niin vain jätteduktiga. Tehdään vielä sillä tavalla, että nostetaan kaikki kädet ilman, vi sätter händerna upp. Ja siitä vilkutetaan moikka hei, kiitos diskosta, tack för diskon. Harri Ylläteille voi tulla sanomaan vielä hyvää yötä 7:15 Summer Centerin. Nähdään siellä. Då kommer jag gymnastisen Harri till Summer Center 7:15 vi kommer dit. Nähdään, vi ses, hejdå!